tulette. Tulkaa pian uudestaan. No varmasti tullaan. Ja kiitos ruuvista. Ja ilmoitelkaa ensi kerralla etukäteen, niin mä ehdin laittaa paremmat tarjottavat. No just siksi me ei ilmoitella. Sä duunaat muuten sahkat koko rapuun. Kauanata. Luomanen oli jo vanha mies. Eikö mä lähde kotiin nukkumaan ja unohdetaan nuo naapurin vainaat? Kuten näet, ei tullut Luomasen aamu ovella vastaan. Eikö sä uskot, ettei tullut mitään pelättävää? No uskon. Mä vaan halusin olla sun kakahesta. No tässä mä nyt oon. Siis mitä tuolla nyt oikein tapahtuu? No kyllä tien pitää päästä aina pätemään. Toi on rutiinitoimenpide tollasessa tapauksessa. Mä luulin, että noita käytetään vain, jos on sattunut joku rikos. Ei. Seppo tietäisi, jos tuolla olisi tapahtunut jotain kummallista, mutta sehän ei maininnut eilen mitään. No niin kai. Ei, kun just niin. Noniin, mennään. No mitä nyt? Shh. Mä kuulin jotain. Tuolta. Nyt sä oot vainoharhainen. Ei kun ihan oikeesti. Kuulit sä? Mennään nyt vaan. Ja kauemmin tässä seistä, niin sitä enemmän se niitä outoja ääniä kuulet. Miten niin minä? Kyllähän säkin kuulit ne. Se voi tulla ulkoa tai ihan mistä vaan. Rappukäytännössä kaikki kuuluu voimakkaammin. Se oli ihan selkeä koputus. Ja se tuli kämpästä, missä ei asu kukaan. No varmaan jotkut patterit siellä paukkuu. Ei tässä nyt oikeasti ole mitään ihmeellistä. Niin, mutta kun Helena kertoi mulle, että jos Tale soitti liian kovalla musiikkiin, niin Luomanen koputteli seiniin. Siitä miehestä lähti henki. Jos se jotain koputtelee, niin mulla alla arkkua. No mitä jos se henki jäi tonne? Voi hyväni aika, kun ei niitä kummituksia ole olemassa. Eikä mennä Amadaan elävien joukkoon. Mä vien Helenalle sen kalenteri. Kiitos paljon. No ei mitään. Sori, että meillä kesti. Pahat henget viivytti pikkusen. Älä nyt viitti. Mä kuulin taas Luomasen asunnosta koputusta. Samanlaista, mistä sä oot kertonut mulle. Mä taisin saada sun mielikuvituksen laukkaamaan niillä jutuillani. No en mä mitään kuvitellut. Me molemmat kuultiin ne äänet. Ehkä toi Ismo on ostanut pingispöydän. Niin, tai sit se on aloittanut steppausharrastuksen. Hei, anteeksi häiriö. Mä oon tässä tarkastamassa Amadan pattereiden termostaatteja. Nyt olisi tämän huoneiston vuoro. No mulla menee asiakkaan kanssa hetki, mutta sit täällä on rauhallisempaa. Aha. No mä käyn sitten syömässä vielä yhden pullan tuolla alakerrassa. Hei Seppo, odota. Anteeksi ihan pieni hetki. Tää nyt on vähän tyhmä asia. No, annas kuulua vaan. Mua jäi vaivaamaan, kun mä kuulin Luomasen asunnosta koputusta. Voisiko sen kämpän tarkistaa? No ei se nyt taida käydä, kun poliisi on sulkenut sen tutkimusten ajaksi. Harmi vaan, jos siellä on jäänyt joku vesihana auki. Tulisi aika kallis lasku taloyhtiölle. Joo. No ei kai se mitään haittaa, jos sillä käy vilkaisemassa. Mutta sun täytyy tulla sitten mukaan. Niin huomaat, ettei siellä ole mitään pelottavaa tai pelättävää. Tästä ei hiskuta sitten kenellekään.
kenellekään. Me ollaan nyt rikoskumppaneita. Sitten siellä Luomasen asunnossa ei kosketa yhtään mihinkään. Poliisit luulee, että siellä on ollut tunkeilijoita. Ja rupeaa epäilemään, että Luomasen kuolemaan liittyy rikos. No mä lupaan olla tosi varovainen. Hyvä. Sitten nämä teipit on laitettava ihan täsmälleen samalla lailla takaisin. Naiset ensin, vaikka heikoille jäille. Reitti selvä. Kiitos, kun suostuit tähän. Mä en yleensä tykkää tehdä mitään tällaisia laittomuuksia, mutta täytyyhän sulle mielenrauha saada. No onneksi sieltä ei löytynyt mitään autoa. Ei. Ihan normaali asunto. Tavallista tyhjempi vaan. Musta tuntuu, että mä oon väliin vähän painoharhainen. Johtuu varmaan siitä, kun mä luulin silloin, että se joku tyyppi seurasi mua. Sitä sanotaan vilkkaaksi mielikuvituksessa. Eikä siitä ole mitään haittaa, jos ei se saa sua kuvittelemaan olemattomia. No kiitos sun, mä en pelkää enää mitään. Oli se Peppi kieltämättä aika peloissaan. Nykynuoriso ei ole tottunut kuolemaan. Kyllä ihmisen poismeno aina hätkähdyttää. Ja Peppi itsekin ollut kuolemanvaarassa. Ei ole yhtään ihme, että se on sille herkkä paikka. Niin, se oli aika kauan siellä kaivossa. Pirskatti. Nykyään ei saa kunnollista liimaa. Ja tässä se poliisien huoleksi. Joo, oikeastaankin tää on vähän mun huoleni, kun me käytiin tuolla sisällä Pepin kanssa. Rikospaikalla. No ei se oikeastaan ole rikospaikka. Poliisi vaan tutkii tapausta, koska Luomanen kuoli yksin ja se tuntuu olevan Pepille kovasti tärkeää. No, mutta hyvä, jos sä sais sen rauhoittumaan. Eiköhän se rauhoittunut. Et sunkaan sä nyt ilmianna mua poliisille. Oonhan mäkin joskus syyllistynyt pieniin rikkeisiin. Mä taisin kuule unohtaa avaimet tonne pukuhuoneeseen. Mä menen hakemaan. Peppi. Olisiko sulla hetki aikaa vaihtaa pari sanaa niistä äänistä, joita sä kuulit Luomasen asunnosta? No mä tajusin itekin, että mun mielikuvitus taisi laukata vähän turhan lujaa. Seppo kertokin, että te olitte eilen käyneet siellä. Joo, mä lupaan, että mä en mieti sitä tyyppiä tai kämppää enää ollenkaan. Vai pitäisikö mun? Mäkin kuulin eilen kolinaa sieltä. Ja mua jäi mietityttämään, että oliko ne äänet samanlaisia kuin ne sun kuulemat. Siellä on ihan hiljasta. Ollaanpas me nyt säikkiä. Mun pitää mennä töihin. Hukkareissuhan tää taisi olla, mutta kiitos kun tulit. Ai, haamujengi koolla taas. Minä kun luulin, että tämä aihe oli loppuun käsitelty. Minä pyysin Pepin tänne, kun mä kuulin niitä koputuksia myös. Ja mä halusin selvitellä asiaa. Ahaa, kuule äskeisten koputusten syy oli minä. Mä huomasin, että lattialista on irti eteisestä ja mä naputtelin sen joutessani kiinni. Samanlaisia remontin ääniä ne on ollut ne muutkin. Mä tunnen itteni nyt kyllä aika hölmöksi. Tervetuloa vaan kerhoon. Sovitaanko, että jätetään nämä salapoliisileikit nyt tähän?